Joulupukki tiedottaa, joulupukin tietotoimisto Parkholtin taimiston tykönä. Juuri kävi pukki katsomassa poroon uudet kengitykset talvea varten, kesärengitykset. Tästä niin kuin sanotaan joutaa vaihtumaan, kun joulukuun puoli tulee tässä ensi maanantaina. Ja nyt täältä kohti Pirkkala, Tamperetta matkaillaan ja auto lähtee, kun ohitukset on tehty ja tässä mallina pukki näyttää muillekin, että vilkutetaan eikä lähdetä miten sattuu. Tässä on liian monta kertaa tällä reitillä Valkeakoski Tampere Helsinki reitillä autot ajelevat vilkuttamatta eteen tai vilkutetaan sitten vasta kun ollaan jo edessä. Ja jopa härskisti liian myöhään tässä jälleen pukki painaa torville. Että perkele, pistäkää vilkuttaa, ohitatte ja sitten vasta sopivan matkan päästä heittäydytte eteen, eikä niin, että nokkapellille tungetaan tyyliin. Ei tässä issu kissun pukkitilauksia otetaan vastaan ja ohjataan tarvittaessa avustaville pukeille. Sahapukkeja ei nyt ole tähän aikaan tarvittu, vettä seisoo joulun alla paikallaan, mutta kevääksi joulupukki ottaa jälleen sitten puunkaatotilauksia vastaan. Toki jos akuutti hätä on, niin vaikka joulupäivänä tullaan sitten kaataa, jos siltä tuntuu, mutta tää joulunaaton alusviikko, niin joulupukki pyhittää sen pukkipalveluun ja nyt saavumme Lempäälään. Pukki on jälleen Lempäälässä Minimanissa 5.12. Ja tässä menee sitten vähän raskaampi luonnonystävä ohitte. No, siinä rekka vilkutti ja massakin on semmonen, että sallii ohittaa ilman, että nokkapellille tullaan. Kaikkea hyvää. Näissä merkeissä joulu lähestyy ja ottakaa ajoissa yhteyttä joulupukkipalvelua @gmail.com Tampereen alueelle ja apupukit ilmoittautukaa joulupukkipalvelua @gmail.com. Jos on kiinnostusta toimia savuttomana raittiina omilla varusteilla, navigaattoria ja näin poispäin, niin pukki auttaa yhteisellä asialla apupukkejakin löytämään lapsiperheitä, jotka tarvitsevat aattona pukkia. Näissä merkeissä hyvää joulua kaikille!